Hei Emmi Pöyhönen. Moikka. Aatu on ollut nyt täällä työpaikalla lomahoidossa, niin minkälaista se on ollut? No helppoa, hirveän helppoa. Eli arki on helpottunut, kun on samalla matkalla saanut lapsen tuoda hoitoon, kun itse on tullut töihin. Ja sitten kun Aatu on viihtynyt niin hyvin, niin on ollut kyllä tosi, tosi helppoa ja kivaa. Okei. Oletko käynyt työpäivän aikana tarkistamassa, miten Aatu voi? En ole kyllä käynyt, että olen täysin voinut luottaa. Siis se hoitaja Pia on aivan ihana ja tulee toimeen tosi hyvin näiden lasten kanssa, niin ei ole niin kuin tarvinnut. Sitten kun on aamulla vienyt, niin sitten olen koko päivän tehnyt töitä, että olen melkein unohtanut siinä välissä, että lapsi onkin työpaikalla. Että ei ole tarvinnut käydä katselemaan, että miten siellä sujuu. Onko Aatu käynyt katsoa sua? No, muutaman kerran on, joo. Eli sitten itse kun on uppoutunut töihin, niin sitten pikkutyyppi hiipparoi sieltä selän takaa, niin on välillä vähän säikähtänyt äiti, mutta muutamia kertoja on käynyt, et ei ole päivittäin kuitenkaan tullut siihen sitten. Mitä äitinä sulle merkitsee tällainen vaihtoehto, että työnantaja järjestää lapsille lomahoidon? Arvostan tosi paljon, että työnantaja tarjoaa tämmöisen mahdollisuuden ja muutenkin tämmöiset, niin kuin just, että huomioidaan perheelliset työntekijät, niin täällä seuralla se toimii kyllä tosi hyvin, että arvostan sitä ihan äärimmäisen paljon. Helpottaa meidän elämää kyllä huomattavasti.